Hei. Olen Katri Manninen, kirjailija, käsikirjoittaja, henkinen valmentaja ja aina kun voin, teen tällaisia päivän teorialähetyksiä, joissa puhun jostain henkistä hyvinvoinnista, henkistä pahoinvoinnista, ihmissuhteista, motivaatiosta, sun muusta. Ja mut voi toivoa näitä aiheita menemällä osoitteeseen kutri.net, siellä etusivulla on sellainen kaavake, josta voi laittaa toiveita. Ja tässä kohtaa haluan jo vähän kertoa, että nettisivuilla mulla on sitten nämä jäsensivut, niin niihin on tulossa aika iso muutos. Ja olen hankkinut, niiden materiaalit siirretään uudelle alustalle, eikä edes minä ole siirtämässä, vaan toinen henkilö, ne siirrätty tänne toiselle alustalle, jolloin se ei olisi minusta kiinni, että saataisiin nekin sivut sitten toimimaan paremmin uuden vuoden kunniaksi. Mutta siitä sitten myöhemmin lisää. Nyt on tosiaan jouluaatto, kun tätä teen. Jouluaatto yö. Mun perhe on kuukahtanut tonne sohvalle levitetty semmoiksi vuodessohvaksi ja he katsoo siellä, tai yksi enää on hereillä, kaikki muut on jo sammahtanut sen sohvalle, niin he katsovat siellä vielä joululeffaa, mutta minuahan ei nukuta, koska söi niin paljon suklaata ja vähän joi viiniäkin, että ajattelin, että teen nyt tällaisen jouluhenkisen jouluspesiaalin. Mennään ja vähän pidän ehkä seuraa ihmisille, jotka mahdollisesti viettää siellä joulua yksin ja myös valvoo yksin, koska miksi muuten olisit Facebookissa, jos siellä olisi nyt joku härdeli ympärillä. Mennään tämän päivän teoriaan. Et ole yksin on tämä hurja väite, jonka haluan nyt esittää. Ja ymmärrän, että varmasti sitä tätäkin videota katsoo tai tulee katsomaan ihmisiä tai myöhemmin ehkä kuuntelee äänitteenä. Ihmisiä, jotka sillä hetkellä paitsi ovat ihan fyysisesti yksin, niin kokevat olevansa yksinäisiä. Ja se on hyvä muistaa, että ei yksin oleminen ja yksinäisyys on kaksi eri asiaa. Eli tavallaan mulla on itselläkin kokemuksia siitä, että mä oon ollut ihmisten ympäröimänä ja silti tuntenut olevani yksinäinen, koska mä en tuntenut yhteyttä muihin ihmisiin. Ja vastaavasti on tilanteita, jolloin olen ollut yksin, mutta en silti tunne itseni yksinäiseksi, koska jotenkin tunne yhteyttä johonkin suurempaan kokonaisuuteen, ihmiskuntaan, universumiin. Eli nämä on niin kuin hyvä erottaa. Mutta itse asiassa tänään mä en edes puhu tästä yksinäisyydestä ja yksin olemisesta, fyysisestä yksin olemisesta, vaan se, mistä mä haluaisin puhua, on se, että miten helposti, tai vähän niin kuin spesifimmin, siitä, miten kun meillä on tosi vaikeeta, ja niin helposti tulee sellainen olo, että mä oon ainoa ihminen maailmassa, joka kokee tällaista. Tai että mä olen niin yksin tämän asian kanssa. Ja se, että usein ne asiat, joista me silloin mielessä pyöritään, kun meillä on se tunne, että mä oon yksin tämän asian kanssa, niin liittyy semmoinen ajatus, että tämä on jotenkin, että kukaan muu ei sössi tällä tavalla elämässään, tai kukaan muu ei ole niin sellainen, joka ei saa ikinä rakkautta, ja kukaan ei ole niin epäonninen kuin minä. Ja kelläkään mulla ei ole niin vaikeaa, tai ainakaan juuri näitä vaikeuksia, kun itselläni on. Ja mä tiedän itse, mä oon kokenut sen tunteen niin monta kertaa, mä tunnen, että sillä hetkellä se tuntuu tosi todelta. Että näin se on, mä oon yksin. Ja ainakin itsellä näihin tilanteisiin usein liittyy vielä jonkinlainen sellainen kuin häpeän tunne. Niin kuin juuri siihen liittyy se, että muut on fiksumpia, muilla menee paremmin, muut tässä iässä ovat tehneet jo, niiden elämä on jotenkin menestyksekkäämpää tai parempaa tai on saavuttanut enemmän kuin minä. Tai että muut eivät joutuisi tällaiseen tilanteeseen. Ja se on se häpeän tunne, ajatus siitä, että mä olen nyt jotenkin niin erityisen huono tai epäonnistunut tai tehnyt jotenkin erityisen huonoja valintoja. Niin se, mä väitän, että se on niin kuin se isoin syy siihen, miksi me tunnetaan. Tai että siihen liittyy se, että me koetaan olevamme niin kuin eristyksistä muista ja ainoita, ja meistä tuntuu, että me ei voida puhua tästä aiheesta kenellekään, koska meitä hävettää. Mutta tosiasia on se, että jos me uskallettaisiin avata suumme ja alkaa puhua ihmisille, sanoa, kertoa, että hei, nyt olen vaikka sössinyt rahaseni tällä tavalla, tai olen käyttäytynyt, meillä on ollut hirveät kriisit kotona, tai meillä on olen käyttäytynyt vanhempana tavalla, jollain todella vannoin, että en ikinä käyttäytyisi. Tai nyt tämä alkoholin käyttö on jotenkin livennyt multa ihan käsistä. Tai
tai mun kotini on yhtä kaaosta ja musta tuntuu, että mä en saa sitä järjestykseen, tai mun koko elämä on yhtä kaaosta, mä en saa sitä järjestykseen, tai että olen töissä tehnyt jotain hirveitä virheitä ja musta tuntuu, että tämä on niinku aivan hirveetä, että mä oon niin häpeissäni ja musta tuntuu, että mä epäonnistun. Jos me voitais puhua tästä ääneen, uskallettaisiin ottaa se askel, niin yllättävän usein käy niin, että ne muut ihmiset, ne ihmiset, joiden me ollaan luultu, että niillä menee niin hyvin ja niiden elämä aina niin täydellistä ja ne ei ikinä mukaan, niin saattaakin kertoa, että tiedätkö mitä? Että mä oon kokenut tuota samaa tai mä oon kokenut jotain vastaavaa. Ja sitten me huomataan, että hei, mähän en olekaan yksin tämän asian kanssa. Että mä en ole se ainoa, joka huutaa lapsilleen tai ainoa, joka riitelee puolison kanssa tai ainoa, joka sössii rahaa asiansa tai ainoa, jolla on vaikeuksia arjen hallinnassa tai ajanhallinnassa tai ainoa, jolla on ongelmia löytää työpaikka tai ainoita, jotka mä en olekaan ainoa, jolla on ollut tosi, tosi raskas syksy ja tosi vaikeeta ja on vaikea iloita ja vaikea jaksaa ja tuntuu elämä toivottomalta. Niin nyt mä haluaisin sanoa, että mitä ikinä, että jos sä katsot tai kuuntelet tämän, ja tunnistat, että hei, näähän on niitä ajatuksia, mitä mulla on ollut juuri nyt. Tai ehkä parhaillaankin on niitä ajatuksia, että mä oon ainoa, joka on näin looseri. Ainoa, joka on mokannut näin pahasti. Kukaan ei, että on niin noloa ja mä oon ainoa ja mä en voi puhua tästä kenellekään, koska tää on niin noloa. Mä en halua kenenkään tietävän. Niin mä haluaisin itse asiassa kannustaa sua. Tai ensin mä haluan lohduttaa, että mä takaan. Mitä ikinä sä oot tehnyt, miten, tai ollut tekemättä, miten, mitä ikinä vastoinkäymisiä sä oot kohdannut, miten huonosti sulla nyt menee, niin sä et ole ainoa ihminen, jolla on tällaista ollut. Ja sä et ole yksin, ja sä et ole maailman luusereen, ja sä et ole maailman tyhmin, ja sä et ole maailman epäonnistunein. Vaan hei, meitä on muitakin, jotka on läpikäynyt, parhaillaan läpikäynyt asioita. Ja valtava määrä ihmisiä, vielä enemmän ihmisiä, jotka ovat läpikäyneet ton vaiheen, missä sä olet just nyt. Missä tuntuu tosi, tosi todelta. Sä voi tuntua todella, todella, todelta, että tää ei mene ikinä ohi, mä en selviä, mä en pärjää. Mä oon niin epäonnistunut. Ja miettii jo vähän, että voiko pitää jotenkin lopettaa tämän tilanteen. Tai toivoo, että se loppuisi vaan. Ja mä takaa, että tää menee ohi. Ja se, niin kuin, että elämässä tulee aikoja, jolloin on tosi vaikeita. Ja me tehdään elämässä virheitä, jotka siinä hetkessä saattaa tuntua silleen niin kuin ihan ylitse pääsemättömiltä. Ja välillä meitä hävettää. Välillä me tehdään asioita, jotka hävettää ihan älyttömästi. Mutta mä lupaan ja mä takaan ja mä vannon. Että mitään, sä et ole tehnyt mitään sellaista. Että esimerkiksi, jos sä tulisit kertoa mulle, niin mä en tulisi sulle ikinä sanoa sille, että siis Herran Jumala, mitä sä oot tehnyt? Vai mä olisin sille todennäköisesti aika monet mokat, mitä säkin oot tehnyt tai teet. Mä voin sanoa, että ai, mäkin oon ollut. Been there, done that. Tiedän tunteen, olen mokannut. Olen sössinyt elämässäni niin monilla tavoilla. Mutta täällä sitä vaan ollaan. Puhutaan jouluaatto yönä ihmisille, joista valtaosa ikinä ehkä tavannut eikä tule tapaamaankaan. Ja mä voin vakuuttaa, että jonain päivänä sä katsot taaksepäin ja sä tajuit, että oho, siitäkin selvittiin. Vaikka tuntuu tosi todelta, että ei selvii. Tuntui tosi todella, että mä en ikinä pääsin tästä häpeästä yli. Mä en pärjää, mä en onnistu, mä en selviä. Mä oon tässä kuopassa, että tää on vaan, niin kun täältä ei pääse ulos. Niin mä takaa ja vannon, että sä pääset sieltä ulos. Ennemmin tai myöhemmin. Tavalla tai toisella. Niin kuin mä aina sanon, kaikki järjestyy ajallaan. Kaikki kääntyy parhain päin tavallaan. Ja tässä kohtaa mä vaan toivoisin, että antaa vähän niin kuin armollisuutta itselleen. Ja antaa niin kuin rakkautta itselleen. Jos sä oot nyt siellä yksin, niin kukaan muu sitä ei voi antaa. Mä voin antaa tietenkin täältä. Mä voin antaa sulle rakkautta täältä ja sanoa, että hei, minä rakastan sinua. Voi olla, että ei ole ikinä tavattu. Minä voin sanoa, että minä rakastan sinua. Ja mä uskon suhun. Ja mä uskon, että kyllä se tuosta. Kyllä se siitä. Että mä annan sulle anteeksi ne virheet, mitä sä oot tehnyt. Ja toivon, että sä voit itse antaa itsellesi anteeksi. Koska ei toi itsensä piiskaaminen ja ruoskiminen, ei se johda mihinkään. Mutta se, että jos sä oot silleen, että hei, mä olen vaan ihminen. Ja joskus tee virheitä. Ja joskus epäonnistuu. Ja joskus tee vääriä valintoja. Ja joskus kohtaan asioita, jotka tuntuu ylitse pääsemättömiltä. Niin mä väitän, että sen näkeminen, että voi antaa itselleen anteeksi ja antaa itselleen armoa. Niin sitä kautta sä pääset nopeammin siihen tilaan, jossa sä voit tehdä jotain tolle asialle. Missä sä voit saada niitä uusia oivalluksia. Yhtäkkiä tulla mieleen, että hei,
tuolta ihmiseltä mä voisin pyytää apua. Ja ehkä saada sitä rohkeutta sanoa muille ihmisille, että hei, tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että mä tarvitsen apua. Mä oon aika pulassa. Mä oon nyt sössinyt tosi pahasti. Ja mä väitän, että toki ihan kaikille ei voi tätä sanoa, mutta että varsinkin tuolta niin kuin, julkiselta puolelta sitten voi viimeistään löytyä ammattilaisia, joissa voi kertoa tämän asian. Ja sitten he todennäköisesti sanoo, että ei mitään hätää. Mä oon nähnyt näitä miljoona kertaa, näitä samoja juttuja. Mä voin auttaa. Ja vastaavasti, että jos sä oot itse ihminen, jolla on elämässä ollut näitä vaikeuksia ja oot sössinyt ja sit oot saanut asiat kondikseen, niin kyllä mä toivon, että ihmiset ehkä vähän useammin sanois. Varsinkin, jos sulla on epäilys, että nyt tuolla kaverilla menee vähän, tuolla näyttää, että sillä on vähän ehkä vaikeeta, sillä menee huonosti. Et esimerkiksi itse teen, kun mä näen niitä pienten lasten vanhempia, jotka kertoo, että niillä on ne 1- ja 3-vuotiaat, ja sitten mä katson niiden naamaa ja mä oon silleen, että sanon vaan, että toi on hirveän aika elämässä. Toi oli kun mun lapset oli 1 ja 3, niin vitsi, se oli mun elämäni kamalinta aikaa. Ja se paranee siitä. Mä tiedän, toi on ihan hirveä, että kun sä et saa nukuttua, sun lapset riitelee, se 3-vuotias kiukuttelee, koska sillä on uhmaikä, 1-vuotias valvottaa. Ja mä tiedän, että sä oot todennäköisesti, niin kuin silloin kun mä näen, että ihminen on loppu. Että mä ymmärrän, että jos sä oot ihan loppu. Mä ymmärrän, jos susta tuntuu, että sä et selviä, sä et pärjää. Sellaista se on. Ja toi menee ohi. Ja sä et todennäköisesti muistaa siitä paljon mitään jälkeenpäin. Että ota paljon niitä kuvia sitten, kun on se hyvä hetki. Niin samalla lailla, niin kuin, että jos sulla on se, niin kuin sä, niin kuin, että kehoitan bongaamaan, ehkä vähän herkemään silmällä, kiinnittää huomiota siihen, että hei, nyt tolla tyypillä voi mennä vaikea, niin kuin voi olla vaikeeta. Ja sillä voi ehkä olla se sama vaikeus tai joku samantyyppinen juttu. Niin sun ei tarvitse mennä sanoa, että joskus voi olla se, että alkaa vaan puhua niistä, että voi vitsi, mä muistan senkin ajan, kun mulla oli näin ja näin vaikea. Että löytää sen luotevan tavan. Ja kun me kerrot, jaetaan sitä, että hei, minäkin olen sössinyt, minulla on ollut vaikeeta. Niin sitten sellainen ihminen, jolla on nyt vaikeeta, joka ei kehtaa sanoa sitä, niin se voi ehkä helpottaa sille ja, sitä, niin kuin, ja antaa sitten ehkä sen rohkeuden sanoa, että hei, tiedätkö mitä, mulla on just nyt tollaista vaikeaa. Ja sitä kautta me voidaan myös löytää sitten se yhteys toisiimme ja sitä kautta me voidaan valaa toisiimme uskoa, että hei, kyllä näistä selvitään, vaikka se ei just nyt siltä tuntuskaan. Mutta mä kiitän, että katsoit tämän. Mä toivotan sulle aivan ihanaa joulua, loppujoulua ja niin kuin mä sanoin, hei, minä rakastan sinua, minä uskon sinua. Ja kyllä tämä tästä. Kaikki järjestyy ajallaan. Kaikki kääntyy parhain päin tavallaan. Moikka!